ajaa. Ja sitten päätettiin aloittaa. Tervehdys! Viikkokatsauksemme on tänään Nokian metsissä. Emme kyllä kovin metsässä olla, kun auton ääni kuuluu noin hyvin. Kuitenkin asiaan. Täällä on tänään sattunut todella vakava haaveri. Karhu on hyökännyt lenkkeilijän kimppuun. Ei kun toisinpäin. Nokialainen karhu ja tamperelainen lenkkeilijä törmäsivät täällä metsässä. Lenkkeilijä kirkui kuin hullu, hyppäsi karhun selkään ja puri tätä niskaan. Karhu tuskissaan soitti paikalle apua ja paikalle saapui varsin pian poliisin karhuryhmä. Lenkkeilijä saatiin kiinni ja hänet vietiin kotipaikkakunnalle Tampereelle lopetettavaksi. Samaan aikaan karhu toimitettiin Kotkaan Karhulan keskussairaalaan, jossa se todettiin kuolleeksi. Surkea tapaus. Ensi kerralla me ollaan... Missä me ollaan ensi kerralla? Järvellä. Me ollaan jossain meren rannalla. Mä en oo varma mikä meri. Todennäköisesti varmaan se on Itämeri. No, heido.